Nouskaamme kuulemaan pyhää evankeliumia Luukkaan luvusta 6. Jeesus sanoi, olkaa valmiit armahtamaan, niin kuin teidän isännekin armahtaa. Älkää tuomitko, niin ei teitäkään tuomita. Älkää julistako ketään syylliseksi, niin ei teitäkään julisteta syyllisiksi. Päästäkää vapaaksi, niin teidätkin vapautetaan. Antakaa, niin teille annetaan. Runsas mitta, tiiviiksi paineltu, ravisteltu ja kukkurainen, annetaan teidän syliinne. Niin kuin te mittaatte, niin teille mitataan. Hän puhui heille vielä vertauksin. Miten sokea voisi sokeaa taluttaa? Molemmathan siinä putoavat kuoppaan. Ei oppilas ole opettajaansa etevämpi, mutta kyllin oppia saatuaan jokainen on opettajansa veroinen. Kuinka näet roskan veljesi silmässä, mutta et huomaa, että omassa silmässäsi on hirsi? Kuinka voit sanoa veljellesi, annapas veli, kun otan roskan silmästäsi, ethän sinä näe edes hirttä omassa silmässäsi. Sinä tekopyhä, ota ensin hirsi omasta silmästäsi, vasta sitten näet ottaa roskan veljesi silmästä. Tämä on pyhä evankeliumi. Viime päivien ja kuluneen viikon aikana korvissani on soinut eräs virke. Se kuuluu kaikessa lyhykäisyydessään näin. Sinä pelastit minut. Sinä pelastit minut. Tuo virkehän on viime viikonvaihteen valtakunnallisen evankeliumijuhlan tunnuslause. Jotenkin tuo juhlien tunnuslause, 300 sanan mittainen, puhuttelee minua yhä. Sinä pelastit minut. Ensin tuossa virkeessä on sana sinä. On valtava asia, että saamme sinutella, saamme puhutella tuttavallisesti, rakkaasti kaikkivaltiasta Jumalaa, taivaallista Isää. Toisaalta on tärkeää huomata tuon virkkeen toisen sanan muoto ja sisältö. Sinä pelastit minut. Siis pelastus ei ole jossakin kaukana hämärässä tulevaisuudessa tai ihmisen kuvitelmissa. Se on täällä, tässä ja nyt. Jeesuksen viattoman ristin kuoleman ja voitollisen ylösnousemuksen tähden pelastus on totta tänään. Tämä lahja synnyttää kiitosmielen, jopa ylistyksen. Siis jotakin äärettömän suurta ja ratkaisevaa on jo tapahtunut, ja kaikki on tapahtunut meidän hyväksemme. Olemme tänään ja joka päivä osallisia Jumalan suuresta armosta. Virkkeessä on vielä kolmaskin sana. Minut. Tällaisena kuin olen, minut on pelastettu. Tämä juhlien tunnus kantaa meitä arkeen ja arjen moninaisiin tilanteisiin, tehtäviin. Tämä juhlien tunnus
sopisi ympäri vuoden meille tunnussanaksi, muistolauseeksi. Perinteisen käsityksen mukaan kirkkovuosi jakaantuu niin sanottuun juhlapuoliskoon ja juhlattomaan puoliskoon. Juhlapuoliskon aikana seurataan Jeesuksen elämän vaiheita ja tapahtumia, pelastushistorian asioita. Juhlaton puolisko, eli käsillä oleva nyt elettävä helluntain jälkeinen aika, kutsuu seurakuntaa kuulemaan ja seuraamaan Jeesuksen opetuksia. Nämä Jeesuksen opetukset pyrkivät vastaamaan kysymykseen, mitä on Jeesuksen opetus lapsena eläminen tänään? Mitä merkitsee Jumalan tahdon toteuttaminen omalla kohdallani? Tämän päivän evankeliumia, joka oli talletettu Luukkaan evankeliumissa, tätä jaksoa on kuvattu joskus nimellä laupeuden käsky, sillä juuri edellä Jeesus on antanut rakkauden käskyn. Evankeliumi alkaa Jeesuksen kehotuksella: olkaa valmiit armahtamaan, niin kuin teidän isännekin armahtaa. Armahtaminen on tässä jotakin, vielä jotakin enemmän kuin pelkkää anteeksi antamusta. Se on Jeesuksen sydämestä kumpuavaa rakkautta ja hyvyyttä. Nykyisessä Raamatun käännöksessä on tuo pieni sana armahtaa kehotuksen edellä: olkaa valmiit armahtamaan. Mitä tämä kehotus valmiudesta armahtamaan voisi tänään meille merkitä? Eräs asia nousee mieleen. Meidän jokaisen on usein vaikea, ylivoimaisen vaikea kuunnella, mitä toinen ihminen, aikuinen tai lapsi, meille sanoo. Keskeytämme joskus huomaamattakin toisen puheen. Puhumme päälle, emme oikeasti kuuntele. Ja toisaalta, jos ja kun keskustelukumppani löytää meissä vilpittömän kuulijan, vaikka hetkeksikin, silloin jotakin tapahtuu, syntyy vuorovaikutus. Silloin, kuin Jumalan ihmeenä, myös anteeksi pyytäminen ja anteeksi antaminen mahdollistuvat. Eikö ole totta, että mitä paremmin tunnemme keskustelukumppanimme elämäntilanteen ja tunnistamme hänen kipupisteensä, sitä vaikeampi meidän on tuomita häntä. Kun kohtaamme kasvokkain, silloin ennakkoluulot häviävät ja tuomitseminen käy vaikeaksi. Kuinka sattuva onkaan Jeesuksen sana: päästäkää vapaaksi, niin teidätkin vapautetaan. Voisiko tällaista vapauttamista, kuormien keventämistä, tapahtua messussa, vaikka täällä Pyhän Sydämen kappelissa tänään?
Syntien anteeksi saamisen todellisuus on se ilmapiiri, jossa täällä kappelissakin eletään. Me jokainen tiedämme, että pappisviran tehtävä on jakaa armon välineitä ja ottaa vastaan rippi. Kuitenkin jokainen kristitty voi olla toinen toiselleen rippiäiti tai rippi-isä, vapauttaja. Ystävä, saat uskoa syntisi anteeksi iloon, rauhaan ja vapauteen asti. Näin jokaisella kristityllä on lupa sanoa. Näin sielun hoidossa, ihmissanoissa ja ihmissanojen kautta voidaan kuulla Jumalan armon sanoja. Kuunteleminen on itse asiassa armolahja, jota voimme anoa ja pyytää Jumalalta. Kiitos, että kuuntelit. Kiitos, että kuuntelit. Tämä palaute voi olla jonkin uuden alku. Evankeliumitekstissämme Jeesus varoittaa syyllisen osoittamisesta. Jeesuksen opetus syyllistämisestä osuu juuri tähän päivään. Kriisien kohdatessa, huomaamattammekin, me etsimme syitä itsestämme, toisistamme, olosuhteista. Kuitenkin elämä myös opettaa, että aina syyllistä ei ole. On vain heikko ihminen ja salattu Jumala. Päivän tekstissä Jeesus sanoi ja kehotti myös, antakaa, niin teille annetaan. Jeesus opettaa, että hänen omansa eivät ole sidottuja mammonaan ja mammonan kahleisiin. Omastaan antaminen ei ole pelkkä teko, vaan se on elämäntapa. Hyväntekijän välitön palkka on ilo. Jos Jumala jakaa ja tuhlaa hyvyyttään, mekin saamme jakaa omastamme runsaasti aineellista ja aineetonta hyvää. Paavali sanoo toisen korinttilaiskirjeen luvussa 9. Iloista antajaa Jumala rakastaa. Ja sananlaskujen kirja 20. Ihaninta ihmisessä on hänen laupeutensa. Tällä tavalla Jumalan armon kokeminen elämän voimana tekee tällaisen antamisen elämäntavan viisaan anteliaisuuden mahdolliseksi. Joskus ajan antaminen toiselle, lapselle, ehkä omalle lapselle, on kaikkein suurin lahja. Jos kerran minun maljani on ylitsevuotavainen, miksi en voisi jakaa sitä toisellekin? Päivän evankeliumissa on vielä mielenkiintoinen ajatus oppimisesta. Kyllin oppia saatuaan, jokainen on opettajansa veroinen. Tämä ajatus kätkee sisäänsä kutsun kilvoitukseen,
kristittynä kasvamiseen. Opetuslapseus on oppimista Jeesuksen esimerkistä ja hänen seurassaan. Oppimisen lähtökohta on tässä Johanneksen evankeliumin mukaan. Hänen tulee kasvaa, mutta minun vähetä. Saamme kaikki liittyä mielessämme psalmin laulajan rukoukseen, psalmista 25. Herra, osoita minulle tiesi, opeta minua kulkemaan polkujasi, ohjaa minut totuuteesi ja opeta minua, sinä Jumalani, auttajani, sinuun minä luotan aina. Tämä siis psalmi 25. Jeesus ei ole tänään näkyvällä tavalla kanssamme, mutta kuulemme hänen äänensä yhä pyhässä sanassa. Sanan kuuluvuusalueella pitäytyminen ja pysyminen mahdollistaa kaiken kasvamisen ja oppimisen kristittynä. Kaiken kaikkiaan kristityn tuntomerkki kaikessa kasvussa, oppimisessa on nöyryys. Nöyryys. Tyhjinä astioina kuulumme syntisten seurakuntaan, joka elää kokonaan syntien anteeksi antamuksesta ja joka tarvitsee kehotuksen sanoja, joskus jyrkkiäkin. Päivän evankeliumissa Jeesuksen puheita todellakin hallitsee tietynlainen ehdottomuus, vakavuus ja jyrkkyys. Jeesus sanoo, että me olemme kuulijoina tuomiohenkisiä, sokeita, tekopyhiä, hitaasti oppivia. Mutta Jeesuksen sanat eivät kuitenkaan ole tuomion, vaan armon sanoja. Hän itse antaa meille sen, mitä hän meiltä vaatii. Tämän päivän evankeliumin, Luukkaan evankeliumin kehotukset muistuttavat suuresti Jeesuksen vuorisaarnassa Matteuksen evankeliumin talletettuja Jeesuksen puheita ja kehotuksia, kuten tämä. Olkaa siis täydellisiä, niin kuin teidän taivaallinen isänne täydellinen on. Näin me epätäydelliset, keskeneräiset ja jatkuvasti Jumalan käskyjä rikkovat ihmiset, me saamme levätä Jeesuksen täydellisyydessä, kun hän sanoi ristillä, se on täytetty, silloin jotakin äärettömän suurta ratkaistiin. Saamme olla armon ja sovituksen omistajia. Saamme iloita siitä, että sinä pelastit minut. Synti on sovitettu, armo on annettu. Matka jatkuu armon varassa, Jumalan omina, pienin askelin. Aamen.